No niin, saatana. Hoppaa. Nice. Mikäs toimenpide meillä on meneillä? Kone irti, miten veikkaat, että tää menee? Öljyt pihalle. Jos se on puhdas asia, niin nehän voi käyttää vielä uudestaan. No on tästä moottoriöljystä 6 tonnia. No niin, ihan vielä uuden karheet. Ei kun siinähän luki, kato, siinä luki Made in USA. Kato, se on semmonen, että kun sinne kaataa öljy, niin se vaan hävii sieltä. Aika bensaselta haisee toi öljy. Voi olla, jos se on rikkala käynyt. On se kyllä. Täytyy kyllä sanoa, että tää toimenpide onnistuu yllättävän siististi ja tätä rataa. Kuinka karstassa toi kone on? No, aika tavallinen. Tavallinen. Se miltä tää puoli näyttää, niin se olisi ihan kiva tietää. Miten se ne tosta ulkoa näyttää? Kyllä se näyttää vähän siltä, että siellä jotain on. Mitä helvettiä? Onko se paha? Mitä helvetti? Oota, tää pitää saada nauhalle. What the fuck is this? What the fuck? Mä tiedän, että onko se niinku öljy yrittänyt tulla tätä kautta pihalle vai mitä täällä on tapahtunut. No siis, tää on mitä? Yli 30 vuotta vanha auto. Tässä ei ollut kertaakaan vaihdettu PCV-venttiiliä edes. Siinä oli semmonen valkoinen markki, mistä mä oletan, että se on tehtaalta tullut se PCV-ventti. Se oli ainakin ihan tukossa, kun mä vaihasin tuohon uuteen. Taitaa siellä vähän jotain muutakin olla. Jos se on ton näköinen tuolta imusarjan sisästä, niin odotanpa vaan, että minkä näköiset on noi imuventtiilit. Pakosarjan tiivistä. No siinä on pikkasen semmoista, mutta se, jos se niin kunnolla luotaan, sehän pääsee täältä niinku tiivisteen ohi kokonaan. No se. Ruvetaanko ruuvaa katteen irti siitä? Me varmaan tarvitaan jonkunnäköinen työalusta. Mä oon vaan vedellyt tässä lattialla. No, tehdään lattialasit. Voisi se steppaa vaan siihen päälle. No niin, no totta. Onkohan täällä pihtilöitä? Täytyy vaan saada eka kunnon ote tästä. Joo, ei näillä niin tee mitään. Kyllä se on. Toivotaan, että se lähtee irti. On se kyllä aika tiukasti siinä. Miten sä saat sen pois siitä? Laitetaan ruuvi takaisin tänne ja... No joo. Ei me. 11 mm. On väliä kuin mikä. Äijä. Kuka tarvii niitä akkutyökaluja? Onks toi fresh sun mielestä? Ei siellä ainakaan isompia reikiä näy missään. On se paljon puhtaampi tältä puolelta. Oh. Sitä on vissiin joku joskus vähän hitsannut. Pikkasen tommoista repelyä. Ja tämähän on tarvike kuitenkin. Niin on. Tää on tarvikekatti. Katsotaan, jos tätä saa käytetty uudestaan. Ei sieltä ainakaan jäähärit on minnekään kadonnut. Onko siellä semmonen hana? Joo, Mitä sä tarvit? onko ne pihdit siellä? On täällä tämmönen tappi. Kiristät sä sitä? Vittu kiristä. Päästään tänne näin salaisuuksien kammioon. Oi saatana. Se ainakin napsahti auki. Kokeile nyt. Siinä on kato semmonen reikä. Eiku joo, tossa. Kaasuvajeri irti. Se on hännisessä. Tää vajeri menee kans täältä puolelta. Siinä on varmaan joku samanlainen logiikka. Mulla on räikkäruuvari täällä meinaa. No niin, se on oikein. On siisti. Sinne väliin. Nytkö se pyörähti? No on nyt sekin vielä. Sehän on ihan ruosteessa ja se on pyöräytetty. Onne. Joo, ei mitään toivoa, se on pakko ottaa. Ei vittu. Okei, laitetaan ruuvi takaisin. Jumalauta. Mä kiva kun katsoo aina kaikkia tutoriaaleja ja tämmöisiä, niin on silleen, että joo, mulla meni tunti, kun mä otin ton koko moottorin tosta irti. Ja mä katon niitä silleen, että no, kuinka monta ruosteista pulttia ja mutteria sulla oli siinä? Se on jo melkein. Oi. Olisiko se siitä jo?
Noin. Arvoisat katsojat, jos tietää, että mitä tää tekee, niin saa infota. Pitäisikö ottaa tää seuraavaksi, kato tästä. Niin vuotaako sitä bensaa sit, kun tän paluuletko ottaa irti, niin vuotaako sitä bensaa täältä kanssa? Siellä on hyvin suurella todennäköisyydellä polttoainetta, kato kun se on polttoainekisku. Hyvin suurella todennäköisesti. Kohta ollaan huumeissa täällä. Nyt tulee höyryt. Sitten nähdään paljonko tullaan bensaa sieltä, kun se pääsee tosta irti. Pari tippaa. Sinne putkeen menee ilmaa. Pitäisikö avaa vähän tuota ovea? Mulla on selkeästi toleranssit vähän korkeimmalla. Tehnyt kans vähän enemmän näitä kuin minä. Mä kattelin, että tuolla takana on kaiken näköisiä piuhoja. Mä voin sen verran ottaa, että kun tässä menee kato tämmönen letku, niin se menee tohon aktiivihiilisuodattimelle. Niinpäs muuten menee. Se on tää. Noin. Noin. Se on tämmöisessä pidikkeessä. Jep. Ja niin, seuraavana aamuna. Mitä meidän tapahtuu täällä, vittu? Tässä meiltä löytyy täällä kaiken näköistä. Meitä tietää näistä vitusti. Tässä on, mä voin kertoa kaikille, että mitä täällä on. Täällä on johto, missä on 4 johtoa kelaa. Tuleekohan tästä copyright strike, kun tää tuo Kendrickia taustalla tulee? Mennään vaikka tonne. Niin ei näytetä piilomainontaa. Props, sulla on taas työkalut hukassa. Let me go back to my kuvaajan paikalle. Mitä vittua? Täällä on jotain paskaa sammuisia. Peljiä gang. Jos tämä ruutana. Ropella on jostain syystä kala siellä ilmeisesti, jos ruutanasta tässä on puhetta. No sen perusteella kuinka paljon tämä litku vedessä. Ei aivot taas toimi. On tosta. On siinä kyllä vähän korroosiota, mutta se oli kyllä vähän oletettavissa. Ei tullutkaan. Tää on kyllä niin hyvä työkalu näille isommille. Ei vielä. Vähän pitää ottaa pidemmälle. Tulee ainakin letku irti. Oi, ja se tuli sitten enemmän sotkua. Ei sotkee, mutta ei me välillä siitä. Keskitytään me tähän päivän luontoääneen. Sir sotkee. Hyi vittu, mikä haju. Nyt kyllä Defakeli on kaikkea meiltä löytyy. Ei vittu, no ei ihmekään, kun vittu täältä paluu bensaakin lattialle nyt. Okei, sittenhän semmonen, että annapas sieltä paperia, mä tukin tuon. Chat, we have emergency. Noin, siinä. Joo, täällä vaan tippuu vieläkin jotain. Ainakin bensassa on se positiivinen puoli, että siitä tietää, että kun bensaa valuu, niin se kyllä huomaa sitä hajusta. Avataan vähän ovea. Ei, ollaan bensahöyryissä. Ja niin, seuraavana aamuna. Nyt olisi semmonen agenda, että ruvetaan tekemään kunnon safkat tässä ja sitten mennään takaisin tallille. Ja sitten kun tuo nautapossu on tarpeeksi kuollut, niin laitetaan yksi tämmönen sekaan. Sitten laitetaan kuivalle pannulle pekonilastut. Ja sitten kun possu 2 on tuupannut öljyt pihalle, niin laitetaan siihen öljyyn nämä vihannakset. Vittu, Master of Slop. Mä en ihmettele, jos te tämmösten ruokkien perusteella miettisitte, että mä oon ollut armeijassa sotilaskeittäjänä, mutta olin mynkiä lähetti. Ei tarvitse syödä koko loppupäivänä yhtään mitään. No eipä menty tallille, kun täällä perillä tajusin, että olin unohtanut sitten ne tallinavaimet kotiin. Tässä on nyt sitten taas 40 minuuttia toiseen suuntaan takaisin. Ja niin, seuraavana aamuna. Ja tallilla taas. Koitetaan saada loput hommat tästä tehtyä ja sitten moottoria irti, toivottavasti. Mä en tiedä nyt, mitä muuta mä tässä sanoisin muuta kuin, että aletaan hommiin. Laitetaan teidät tähän standiin hetkeksi ja jos mä nyt jonkun timelapsin tästä teen. Ja taas on heti työkalut hävöksissä. Ehkä se ilmestyy, jos mä teen näin. Mä sanon, oikeestihan kaikista paikoista, missä mä olisin voinut kuvitella, että se olisi ollut, niin se oli jostain syystä täällä helvetin roskiksessa. En kyseenalaista.
Sain nyt tuon letkun irti, toin toinen noista lämmittimen tai lämpäriletkuista tälleen kansankielellä. Se tulee jostain tuolta ja sitten menee tuohon noihin termostaatin kotelo. Totta kai ne on ihan paskana noi pultit tuolta alhaalta. Mä haluun vaan mun tuulettimen pois. Noin. Juman kautta, että oli kovaa kumia. Ja nyt pitäisi olla mahdollista vaan tehdä näin. Yes. Siinä on meidän vanha syyleri ja tuuletin kompleksi. Tätä mä käytän uudestaan, tää on varmaan just vaihdettu veikkaisin. Tietty nämä nyt menee uusiksi täysin. Tuuletinta mä voisin ehkä käyttää uudestaan, jos mä saan nää ruuvit näistä kohdista irti. Mut nyt on paljon enemmän tilaa tässä kohtaa, kun ei oo tuota syyleriä ja tuuletinta tässä blokkaamassa, niin saa sitten nää kunnolla irti nämä kaikki kiinnikkeet, kannakkeet. Nämäkin vois ehkä hankkia uusiksi. Katso tätä ruosteen määrää tossa ja tossa. Niin. Ei siinä. Letkut talteen. Säästetään varmaan myös tääkin. Kattokaa tonne sisälle. Joko mä spruuttaan tonne ihan helvetisti Brackleenia tai sitten vaan hankin uuden paisuntasäiliön. En tiedä paljon tämmöiset maksais vielä, jos hankkis jostain Trodosta tai Rock-autosta. Toivottavasti ei kyllä paljon. Voitais katsoa vielä, että saanko mä tää ojastehostin nestesäiliön tästä pois. Sitä ei nyt tarvi onneksi tyhjentää, että me vaan otetaan tää tieltä pois. Minä ajattelin, että tuolta olisi näitä pultteja pois ottamalla, niin saanut tämän irti, mutta kattokaapas nyt. Saatoin unohtaa, että kyseessä on taas jälleen kerran Honda. No, kaikkea sitä oppii. Muistin, että olin laittanut siihen kierreteippiä, mutta enpä ollut, ja siksi se vuotaa. Hän on paras toimija. Rämmitään se ihan kunnolla tonne. On toi kyllä niin kauhean näköinen. Vuotaako läpi? Tuupataan nyt sitten tonne öljysumuttimeen uudet öljyt. Oho, oi. Sehän oikein kuplii sieltä. Joo, ei jumala. Olisiko pitänyt tarkistaa, että laittaa ihan niinku kunnolla nollille nuo paineet ennen kuin tekee tämmöstä. Se ei kyllä kauaa kestänyt se tiivistä. Kävikin nyt sitten silleen, että korjattiin yksi vuotokohta, mutta sitten samalla tehtiin toinen vuotokohta lisää. Onneksi olin ottanut tämmösen kunnon setin kumitiivisteitä, niin... No niin, nyt siellä on kaikista pienin tiiviste koko mitä mulla oikeesti on omistuksissani. Nyt se ei vuoda. Uusi päivä on jälleen koittanut ja nyt olemme virallisesti myöhässä aikataulusta. Kovat on pakkaset ulkona, jos täytyy laittaa untuvatakki ja sen alle vielä huppat. Mut sit kuitenkin työhousut on... Kengät kupistellaan ennen kuin noustaan autoon sisään. Siinähän hän... Mitä vittu? Mä luulin, että sä näit, mut... Missä vittussa sä olit? Siis mä katsoin... olin katsovina niin, että olit kaupassa. En mä... Kuvailet sen kaikkea ilman heitsille. Se kamera. Tää on lifestyle. Missä ne kaljat? Mä oon Villiamalta taas mekiksi. Jonneus on tullut takaisin nyt. Enpäs muuten otakaan. Muut Jonnet on päässyt tänne mua ennen. My world is crumbling before my very eyes. Saaks RLtä mekistä? Jotkut asiat ei muutu ja jotkut asiat tulevat vuosien päästä takaisin. Hey sir, enter the Megaforce. Tästä se mummen Jariksessa on käynyt nyt tämmönen, että se oli onnistunut vetää koko talon lokasuojan täältä veke. Näkyy vähän tekniikkaa tuolta sisältä. Nyt ne kirjat tulee. Kokonainen laatikko. Aikamoinen. Oh yeah, baby. Aina kun tuolta tulee tuolta väleistä. I'm blinded man!
Vittu hyvä, että se alkaa tuolla. Nice. On varustettu. Ilta. Ja koita, et annat olla se vaan ihan tiedätkö, yhdessä ja samassa kohtaa. Tää taas uudestaan sinne. Laitetaan se siihen. Joo. Papan kynttilätemppu. Kai sitä nyt kokeilla. Ja niin, seuraavana aamuna. Haluat tietää, mitä Blunt-pistolle maksaa nykyään. Tyli 10. Ei, älä sano paljon se nyt sitten. 11,90. Lähti se sieltä. Aivan vittu. Se on kyllä tiukasti siinä kiinni. One over here. Noin. Se on niin lähellä. Noin. Noin. Ja sit se vaan täytyy tuolta vaihteiston puolelta ottaa. Tämmöisellä prybaarilla tämä täältä vaihteistosta irti ja nyt se pitäisi lähteä vaan vetämällä. Toinen pääty ainakin tässä. Se vähän on mitä on. Miltä tää puoli näyttää? On tossa jotain kulumaa. Selkeitä metallinpaloja lähtenyt tosta irti. Jos tätä vielä kääntää, niin tossa on jotain kulumaa ainakin. Ja sitten vielä sama hoito tolle toiselle puolelle. Ollaan aika hyvällä mallilla. Nyt tuli ensimmäinen työssä aiheutunut vahinko, eli tää ulkoinen tie rod end. Tajusin, että se oli ihan turha ottaa tästä pois. Koitella tätä mutteria sinne näin. Ja sitten tässä kun on niin paljon tehoa tässä myllyssä, tässä pyssyssä, niin vetä sen sitten. Katkas koko tapin siitä, niin se oli vielä ihan kunnossa kuitenkin. No, ei voi mitään. Nämä on näitä välillä. Laitoin juuri tuosta raidetankojen ulkopäät tilaukseen ja vaikka se toisen puolen raidetangon pää oli ihan fine vielä, niin vaihdetaan nyt sekin. Ei ne paljon maksa kuitenkaan. Plus sitten kun laittaa molempiin puoliin uudet samaan aikaan, niin sitten se kulumakin on sitten samanaikaisempaa. No niin, ja nyt kun on viimeinkin kummatkin noista vetoakseleista otettu irti, niin viimeisenä asiana vielä, niin otetaan tuo vaihdekepin vaijeri. Jotain tuosta pitäisi nyt koittaa sitten ymmärtää ja saada se tuolta irti. Jaa, mitäs tästä nyt sitten? What the fuck? It's running out of battery. Nyt tämäkin lähtee tästä irti viimeinkin. Nonni, meidän rakas vaihdevaijeri. Noin. Ja nythän sitten ei oo enää mitään muuta kuin vaan löysetään nuo kaikki kannakkeet. Tietty ennen sitä nosturi ilmataan ja sitten laitetaan tuo koukku kiinni jne. Mutta anyway, aika lähellä ollaan jo. Nyt on stiffi tää. Might as well hankkii VD40 joku parfyymi. Might as well throw up blood. Joo. Kohta sut tapetaan, kun nyt ne ajattelee, että sä oot gang affiliated. I am not gang affiliated! Ja kun tosta on selvää! Tulikin vähän akuuttia muutosta, että mennäänkin Jyväskylään. Ja kun mä meen pub-kierteeseen sittaa ja kuuntelen mitä KPC spittaa ja kuuntelen tätä prokkista se ei hittaa ja kattelen mitä rockista rakittaa. Tämä Jonivelin keikka on ollut ihan vitun hyvä. Nää valot tekee ihan helvetillisen palveluksen tälle atmosfäärille. Tulkaa pub-kierteeseen.
Tervetuloa tänne synnytysliveen. Nyt lähtee moottori. Nyt se on aika koittaa. Nyt syntyy uusi moottori Hondasta. Voisi ottaa teidätkin mukaan tonne. Joo. Vittumaista on kyllä olla auton alla. Tää vasta onkin tiukassa. Saa vähän paremman POV näille. Tää saattaa olla vähän tiukkaa tekee, mutta onneksi en oo klaustrofobinen. Hello, käyttäkö täällä usein moottorini alla? Vähän tulee tästä kuvakulmasta, missä tää kamera on, niin tulee vähän mieleen joku cave diveri. Jumalauta! Mahtuuko impactia? Hohoho, nyt muuten kuumottaa. Joo, nyt liikkuu koneekki. Sitten äkkiä vittuu täältä alta. Supatkaa, jos haluat, että selviän. Mä otan sua jalasta kiinni. Niin. Niin saatana ammattimaista touhua. Vedetään ukko alta. Nyt on jännä. Mitä seuraavaksi? Niin voisi ottaa nää alakannakkeet eka irti. Joo, ei. Ei jumalauta. Noniin. Oi. Noin. Se varmaan täytyy vähän laskea ja sitten nostaa uudestaan. Se on ihan ok. Toimiiko se yhtään? Kokeile Joo, nyt lähti. Noin. Ja sitten nostetaan. Pitäisikö tää korva kyllä nappaa tästä irti vielä? Ainakin mä tekisin sitä, kun sulla on nyt isompi remppa tässä tiedossa, niin tää kannattaa tiettyjä asioita purkaa pois. Anna lapsia on syntynyt maailmaa tämän nimellä nyt Sibikko. Autoni on synnyttänyt lapsen. Seuraavassa videossa laitamme tämän kuntoon ja kuten huomaatte, olen erittäin innokas siitä, mutta nähdään sitten siinä seuraavassa jaksossa, että like and subscribe.